SM-kisat 2013 naisten yleistä sarjaa. Maari Ekholm vastaa Hanna Rusila, paras viidestä erästä. Rusila syöttää ensimmäinen erä 0-0. Stroke 1-0. Väärin. 2-0. Vaihtuu 1-2. Vaihtuu 3-1. Vaihtuu 2-3. Vaihtuu 4-2. Out. 5-2. Väärin. 6-2. Vasemmalta 7-2. Vaihtuu 3-7. Neljä 7. Väärin. Vaihtuu 8-4. Yhdeksän 4. Kymmenen 4 eräpallo. Vaihtuu 50. Yes, let. 50. Yksitoista 5 erä Ekholm.
sitä kiire. Toinen erä. Ekholm johtaa eri 1-0. 0-0. Jesleet. 0-0. Yksi nolla. Tasa yksi. Vaihtuu 2-1. Kolme yksi. Neljä yksi oikealta. Oikealta 4-1. Väärin. 5-1. Väärin. 6-1. Seitsemän yksi. Kahdeksan yksi. Vaihtuu 2-8. Vaihtuu 9-2. Kymmenen kaksi eräpallo. Kolmekymmenen eräpallo. Väärin. 40 eräpallo.
Out. Out. 11-4 erä Ekholm. Kolmas erä, Ekholm johtaa eri 2-0. Nolla nolla. Yksi nolla. Out, 2-0. Väärin. Vasemmalta 3-0. Neljä nolla. Viisi nolla. Kuusi nolla. Vaihtuu 1-6. Seitsemän yksi. Kaksi seitsemän. Kolme seitsemän. Neljä seitsemän.
5-7. Out. 8-5. Vaihtuu 6-8. Pallo 6-8. Seitsemän, kahdeksan. Tasan 8. Out. 9-8. Out. Tasan 9. Yes, let. Tasan 9. Vaihtuu 10-9 eräpallo. Erä Ruusila 11-9. Neljäs erä. Ekholm johtaa eri 2-1 ja Ruusila syöttää 0-0. Yksi nolla.
Leppallo. 1-0. Kaksi-nolla. Out. 1-2. Kolme yksi. Neljä yksi. Vaihtuu 2-4. Kolme neljä. Leppallo 3-4. Väärin. Tasan 4. Ei leet. Liian hyvä, liian kaukana. 5-4. Vasemmalta. Tasa 5. Väärin. 6-5. Seitsemän viisi. Vaihtuu 6-7. Vaihtuu 8-6. Murri! 9-6. Kymmenen kuusi. Eräpallo. Yes, let. 10-6. Väärin.
70. Kahdeksankymmenen, eräpallo. Out. Eräruusilla 11-8. Viisitoista sekuntia. Aika. Viides erä. Ruusilla syöttää 0-0. Yksi nolla. Vaihtuu 1-1. Kaksi yksi. Kolme yksi. Neljä yksi. Viisi yksi. Out. Kuusi yksi. Väärin. Kaksi kuusi. Kolme kuusi. Neljä kuusi.
Vaihtuu 7-4. Yes, let. 7-4. Viisi, 7. Vaihtuu 8-5. Yhdeksän viisi. Oikealta 10-5, matsipallo. Määri. Vaihtuu 6-10, ottelupallo. Yksitoista kuusi, erä E3, ottelu eri 3-2.